Hyvää päivää ja tervetuloa taas katsomaan perinteistä vauhtipäivän videota. Eli se on taas se aika vuodesta, kun kokeilla, että onko viritykset vaikuttaneet mopoon liikahtamiseen. Lisäksi esitellään ja koeajetaan muita vaarallisia tehomopoja. Pitäkää mopoviritys housuistanne kiinni. Joo, nyt tos melkein pakattu kaikki paitsi mopo. Ja katsotaanpa, että mitä muita parannuksia tuli tehtyä tälle vuodelle. Eli mä laittoin kokonaan uuden vaihepalokimen ja sitten tuon välitangon. Ja tällä kertaa mä tein viisasti. Mä ostin valmiina nämä osat, niin ai että säästi aikaa. Ai että 5 vuotta on kestänyt tajuta tämä. Se oli joku tunnin homma sovittaa nää. Tuntuu todella hyvältä kun kokeili. Tämä tulee auttamaan huomattavasti ainakin siinä kiihytyksessä. Se edellinen itse tehty viritys, niin se oli semmonen, että siihen piti oikeasti tosissaan keskittyä siihen niin vaihteenvaihtoon. Ja sitten se vielä sattuu jalkaan. Ja mitään kevennyksiä ei ole tehty, paitsi nyt otin viimein pois se ilmanputsariboksin, kun en mä käyttänyt sitä ja se oli vaan siinä esteenä, ettei mitään kiviä lennä tuosta. No nyt siinä on pahavi. Mä laitan sillä paikan päällä vielä paremman pahavi siihen. Ja itse tehtyä mittaristoa ei saada tänäkään vuonna, koska en ehtinyt katsoa, että mikä siinä on. Siinä ei se nopeus toiminut ja ei se kierroslukukaan oikein hyvin toiminut. Sitten ilmaohjaimet oli tarkoitus tehdä alumiinista, mutta eipä ehtinyt. Tässä on käpristyneet pahaviohjaimet. Mutta muita muutoksia ei ole niin kuin tässä alustassa. Ja sitten on tämä entisöity kisakärry. Kyllä nyt kelepaa kuljettaa se mopo. Ja totta kai pieni huolenaihe on, että menneekö renkaan laakerit. Mutta miksi ne nyt menis, kun ne on niin kauan ollut semmoset ruosteiset. Siinä minun kärry entisöinti viimeisessä osassa, niin mä irrotin purkin tuon navaa ja katsoin ne laakerit, niin siellä oli ruostekuoppia täynnä ne laakerikoulit. Joo, tässä matkaa taatetaan vauhtipäiville. Kärry ja mopo tulee perässä. Ja nyt on tuossa peräkärryssä semmonen resonanssi kuuluu tänne sisälle. Aina tietyissä nopeuksissa 80 vauhdissa kuuluu semmonen pörinä ja vähän yli 90 niin ei kuulu. Mutta se vissiin johtuu vaan siitä, kun siinä kärryssä ei ole enää mitään kumipuslia siinä niissä jousissa. Tässä odotellaan, että menneekö laakeriin. Pitää varmaan jossain kohti pysähtyä ja kokeilla, että onko laakerit kuumat. Ja sitten hieman autokontenttia. Vaikutuspaja mopon kuljetusauto on Audi A6 2009 2.0 TDI ja kilometrit ei vaikuta 432 000. Ja tässä on portaaton multitroniikkivaihteisto, variaattorivaihteisto. Kiihyttää, niin kierrokset pysyy aika lailla samassa kohdassa. Tärkein kaikista visakoivusisuusta. No ja tänä vuonna yritän pysyä aikataulussa, että ei tulisi sellaista kaaosta. Kun siinä tahtoo aina tulla semmonen kaos, kun joutuu ruuvaamaan ja sitten porukka käy tuossa juttelemassa ja pitäisi itsekin syödä välillä, niin
On kello. Se on virityskello. Ja seuraavaksi vieraileva tähti tekee paluun. No niin, tässä on se viime vuoden taistelu AX. Se on taas korjattu. Ja nyt meillä on semmonen veto, että jos tämä kulkee 120, niin mä joudun lahajuttaan kaasuttimen. Että katsotaan. Täällä on malle viriipytty edelleen. Tässä on muutoksina tuolla pakoputki on nyt paremmin tehty, että on isompi holokki. Sitten on kansi paranneltu ja kampiakseli jo suora. Sitten on Ignitekin sytytys. Aaksassa näkyy olevan tyyppivikana, että jos virittää, niin menee hampaat tästä. Tää on kuulemma jo toinen, mistä on mennyt. No on, miten se voi mennä tolle? Ensimmäisenä kiinni. No niin. Mutta se vissiin johtuu siitä, että kampiakseli on ollut kierro. No niin, nyt ei ensimmäisenä ohjelmassa laittaa ruuvilukitetta taas. Ettei vaan pääse pultit pyörimään. Se on tullut huomattua, että jos siellä on yksikin ruuvi ilman lukitetta, niin se varmasti löystyy. Paitsi on nämä jotkut sellaisia, että ne pysyy. No näissä mulla on lukkoprikaat näissä sylinterin mutterissa, niin nuo ei ole lähtenyt. No nämä moottorin pultit pysyy. Tai no ei pysy. Viime vuonna lähti sylinterin pultit. Mutta kaikki mikä on tässä rungossa, niin ne kyllä tahtoo irrota. Mutta täällä on ratkaisija aane Förhin vahava lukite. Tätä ei vaan passaa laittaa liikaa, sillä tämä nimittäin jämähtää. Ja sitten tärkeä osa eli kivikiliipi. Joo, se olisi aamuun herätty. Siellä alkaa mopotkin heräillä. Rikosessa ei ole vielä herätetty. Aamupalaksi vaikutus munakas. Seuraavaksi lähdetäänkin sitten ensimmäiselle koeajolle. Ja nyt mulla on täällä kypärän varustelu menossa. Nyt mä panostan tähän kuvaamiseen enemmän kuin viime vuonna. Mä otan 2 kameraa kypärää. Niin saa parhaiten tallennettua kaikki actionit tuolla. Ja kenet rikosassa jättää. Tai sitten kukaan jättää rikosassa. Mä laitan tämän toisen kameran tuohon taakse. Ja sitten on virtapankki, joka syöttää molempia kameroita. Ja tässä GoPro 7 Blackissa on semmonen, että siitä pitää ottaa se sisäinen akku pois, koska muuten se ylikuumenee. Koska se samaan aikaan lattaa sitä akkua ja sitten kuvaa 2.7K laadulla. Niin se ylikuumenee. Pitäisi olla jäähyttimet nousukin. Nyt pitää käydä kokkailemassa, että nuo kuluu, mutta on kohilla. No nyt sitä sitten lähet. Tulin tämä vasta testi, että onko kuvakulmat kohilla. On kyllä pirun kuu.
On se. On se vaikea ajettavuus ja käytettävyys. Kytkee. Ja pitkään ei tarvinnut ajaa, niin selvisi heti ensimmäinen ongelma. Eli siinä on se sama rökeltäminen, mikä on siinä tehopenkissäkin, eli se jää jummiin siihen tehokuoppaan. Ja sitten kun tuo AM6 kytki ei irrota kunnolla, niin nyt sillä ei saa edes kytkin pohjassa kierroksia ylös. Seuraavaksi hienosäätin tuo vaahepolkimen asenno. Nytten tuo vaihteenvaihto sujuu tosi hyvin. Ja sitten yritin alkaa korjaamaan sitä röpöttämistä. Nytten kun tuolla on noin kauhean kuuma, niin se ei ainakaan auta siihen. Pakko laittaa pienempi suuti. Eli seuraavaksi olisi niinku testailua ja lajittelu lähtee. Tässä olisi noin 3 asti aikaa hajottaa mopo. Elikkä siinä on tuo röpötysongelma, mutta sitten ilmeni myös, että siinä on toisenkinlainen ongelma. Elikkä välillä se tukehtuu tolleen, kun vaihtaa vaihetta. Tätä vikkaa ei ole ennen ollut ja se on luultavasti tullut siitä läppärungon vaihtamisesta. No niin, se oli vieläkin rikkala. Tässä on siinä keskikierroksella. CR80 läppärunko ei ole tehnyt mitään muuta kuin sen, että sillä ei pysty enää kiihdyttämään. Sitten taas siinä alueella se kyllä vettää ihan hyvin, että ei voi tietää, että onko se siinä jo sopiva. Ja sitten siinä penkissä mä testasin, että 120 suttilla se meni jo vaihalle. Se alkoi sillä menettää tehua. Niin en uskalla laittaa 125 vielä. Mä koitan vaan laskea sitä ja neulaa. Sillä saa ainakin niinku pikkasen laahennettua. Oi paska.
Jaha, nyt näyttää siltä, että kohta loppuu ajot kokonaan. TPU Imukaalla hajosi. No niin, elikkä Hoton tuurit. Mulla on toinen Imukaalla. Mä vähän niinku luvikseen tulostin tämä. Oli jo melkein yö siinä ja tää ei edes oo oikein onnistunut. Huono tulostus sillä. Kyllä tää saattaa ehkä kestää se ajoon kuitenkin, koska se hajosi siinä kun mä taivutin tuota kaasaria. Samalla nähdään, että vaikuttaako tää on sentin lyhyempi. No vastauksen jo tiedä. Ja seuraavaksi alettiin pyörittää pettymyskoneetta eli tehopenkkiä. Ja ensimmäisenä vuorossa AX. Sitten on AX:n tehot. 11.7, vähän hassu. Siinä on Ingi. 10 jonkunlainen, 10 000 jonkunlainen sytkämuutos. Niin siitä voisi saada tuntua. Niin. 11,8. Joo. Eipähän se se ei muuttunut. Ei vaikuta. Oliko muutos oikeassa kohdassa? Siitä vissiin otetaan nyt yli 15. Toinen käy ja se on vähän enemmän ennakkoa. Jos Virren kokoinen 13 ja 9. Samaa verran mitä mulla pitäisi olla. Pidalutti on paskaa. Ei se mainittavasti, se on pikkasen. Eli tässä on taas kuuluisa Pidalot kaupan tehokkain sylinteri. Tämän pitäisi olla semmonen niin sanottu 20 hepaa sylinteri. Ja se on noissa samoissa AM6-lohkoissa mitä minullakin. Mutta eipä se ainakaan näissä olosuhteissa Suomen ilmastossa näytä puhaltavaa yhtään sen enempää tehoa mitä minullakaan. Keski-Euroopan ilmastossa on varmaan toinen juttu. Ja katsotaanpa sitten, että paljonko erikois-SS:stä lähtee. Omaan tehopenkki oli se noin 13 ja sehän on yleensä näyttänyt 1 hepaa vähemmän. Elikkä mä otin, että tähän olisi nyt 14. Ja yllättäen 14 ja 7, se on 0,1 enemmän kuin viime vuonna. En tiedä, olisiko se lyhyempi Imukalla sitten vaikuttanut, mutta en kyllä millään usko. Tai sitten siinä minun tehopenkissä on nyt joku muuttunut, että se näyttää entistä vähemmän. Mutta tuolla on näkyvissä tällainen derbi, tossa on myös Pidaloti-sylinteri. Tuosta ei ollut penkitysvideota, mutta siitä lähti 16,3. Ja tässä on kaikkien 3 moottorin vertailu. Ja kyllähän tuossa derbissä on ihan törkeät tehot ja pienemmillä kierroksilla. Tuohon verrattuna nämä minarellimoottorit huutaa vaan tyhjää. No niin, eli pitäisikö minunkin laittaa nyt sitten derbin kone
Sitä on jo vuosikausia välillä ehdoteltu. Mutta en vielä pelkästään tuon perusteella lähtisi vaihtamaan, koska tuo luultavasti johtuu suurimmaksi osaksi pakoputken erosta. Tuossa Dervissä täytyy olla pidempi pakoputki, että se vettää alempaa. Mutta hyvinkin mielenkiintoista, että vaikka vettää alempaa, niin siltikin on enemmän tehoa. Ja sitten rikosassella taas testiä lyhyemmällä imukoululla. Neulaa ei saanut enää laahemmalle. No niin, ja nyt vaihdetaan tämän metallisen välipillin tilalle tää silikoni. Mä siinä penkissä kokkeli semmoista suorempaa kumipilliä, niin se näytti, että se auttoi ihan selvästi. Ehkä jopa puoli hippaa, en tiedä. Vähän epäselvä, mutta kokeillaan kumminkin. Ja tämä saattaa myös laihentaa sitä pikkusen. Ja se saattaa auttaa siihen rökeilykseen. Joo, nyt olisi lajittelukiihdytykset ajettu. 40 minuuttia varsinaiseen kiihdytykseen. Ja kyllähän se rupesi vaikuttaa vähän epätoiselta. Nyt pääongelma oli se, että kytki ei irrota. Vaikka kaikkien osien pitäisi olla kunnossa. Mä nyt vähän epäilen sitä moduuli eksperttivaihteistoöljyä, että se on niinku, se liiankin hyvin pitää se kytki. Mutta oli siinä sellainenkin, että tuo paajiriinipan pää niin tökkäsi tuohon pidikkeeseen. Tuonne tein perinteisen brikkakorjauksen. Mutta jotenkin oosti sekään ei niinku tuntunut auttavaa hirviästi. Ja sitten tää nousi tää akselitappi ylös. Tämähän on se AM6 tyyppivika, että tää nousee tää tappi. Ja tässäkin on taas joku ihme kirrous, kun tämäkään ei ole koskaan aikaisemmin ollut ongelma tässä. Ja vaikka se vähän nouseekin se tappi tuolta, niin se ei haittaa. Mutta tässä sen nousi niin paljon, että se rupesi sitten sitten se ei taas irrottanut. Sitten tässä oli nopein patenttikorjaus, minkä onnistuin keksimään, että pultti taitettu tuohon ja nippu sitten. Ei sanokaan kovin helposti siitä liiku. On se vähän noussut.
Ja sitten tuli vaihdettua se 120 suutin, mikä oli ainakin penkissä liian pieni. Mutta nyt kun täällä on niin älyttömän kuuma, niin se kyllä oli taas niin rikkala. Nyt se toimii ainakin kohtalaisesti silloin kun tuo kytki irrottaa. Ei ole ehkä ihmekään, että miksi se on rikkaalla, kun tää tankki on mennyt niin kuumaksi, että tää polttaa kättä. Se bensa tuolla sisällä on varmaan hyvinkin yli 40 asteesta. Pitäisköhän nyt tehdä sillä, että laittaisi kanisterista pulloon bensaa pikkusen, tyhjentäisi tämän tankin, sitten jotenkin jäähyttää sen pullo. Mulla olisi tuossa vesitonkka, millä saisi jäähytettyä se varmaan johonkin 20 tuurilla. Sitten vaan pikkusen puoli litraa bensaa siihen kiihdytykseen. Mutta en tiedä, kun siinä on sitten se riski, että se kiihdytyksessä lentää se bensa tänne taakse ja sitten se kuivahtaa tuo linja tuossa. Mutta muuten on kyllä toiminut. Sitten mä vaihan tuo silikoni välipillin, niin en oo varma oliko eroa. Saattoi ehkä ollut. Ehkä pikkusen parempi. Ja muuten on kestänyt kyllä, mutta se tuo moottorin tärinä on kyllä aivan kauhia. Tää on niinku, jos tällä pitempään ajas, niin hampaat lähtis irti. Tosiaan tulee mieleen semmonen villintynyt ompelukone. Ja sitten kiihdytys. Paineet on kauheat. Nytten tuo moottori vaikuttaa niin oukukkaalta, että se saattaa siinä vaihteenvaihossa pouata ja se on sitten siinä. Ja niinhän siinä sitten kävi, että moottori tukehtui kun vaihtoin kakkoselle. Nämä on näitä kaasutinmoottori-ihanuksia. Ja tämmöiset ongelmathan ei tule tehopenkissä koskaan esille. Toisaalta aika nopeaa se tuli ohi ja menee kauemmaksi pikkuhiljaa, niin en ehkä siltikään olisi pärjännyt. Toistaiseksi mä en siis pysty antamaan Pidality-sylinterille täystyrmäystä, mutta kyllä työskennellään sen tavoitteen saavuttamiseksi. Seuraavaksi sitten vedonlyönnin toteuttaminen AX:llä. Eli jos tämä kulkee nyt yli 120, niin mä joudun antamaan erikois-SN kaasuttimen tälle rakentajalle. Ja tässä oli melkein 12 heppaa tehoa ja se saattaa just riittää siihen 120 vauhtiin. Mutta se kyllä vaatii tosi pitkä suora, varsinkin kun tässä AX:ssä on vain 4 vaihetta. En ollut vielä kovin peloissani, että menetän kaasarin. Siihen sammu. Loppuukohan se akku? Sulake. Joo. Hyvä, että oli sulake. No sehän on nirhautunut tästä varmaan tuohon. Oli vissiin mennyt oikosulkuun tuosta. Niin, Meleikosta.
Onneksi oli sulaa. Minun akku. Mutta eipä siinä, mä kärräytin itekin tuo akku viikko sitten. No niin, eli nyt on taistelu AX:n vedonlyöntikoeajo. Viime vuodesta on jonkin verran paranneltu, että ei ole enää niin hirvittävä systeemi. Mutta niin kuin tuossa äsken nähtiin, niin sulakepalo kun otti runkoon johto. Ja tärisi kyllä aivan kauheasti, vaikka tekijä sanoi, että kampiakseli on nyt suora ja se on hitsattu kiinni. Kyllä muuten äsken antoi vähän kaasua kiihdytin, niin kyllä naukasi pelottavasti. Oli kyllä huomattavasti tehokkaampi kuin viime vuonna. Lentokone tulossa, saatana. Lentokone tulossa lasku, en tajakkaan mennä. Taas AX taas hävitä vedon. 98. Tätä ei välttämättä pidä paikkansa, mutta ei se vetänyt edes kolmosta loppuun. Elikkä minä saan pitää kaasuttimen. Jos olisi ollut 10 kilometri suora ja vähän viileämpi ilma, niin kyllä se olisi saattanut päästä lähelle sitä 120. Siinä on CR85 V-Force 24 PVK, AM6 tarvikekampiakseli, 39 isku, 85 kiertokanki, TS80 luota 5 vaihdetta. Tossa on toi Airsalin pytti päällä ja viilautu huomattavasti ja sitten putki pyöräytetty siihen. Siinä on kyllä. Onko tää hitsattu, mutta se on
tiivistetty tuolla epoksilla. Joo, se on tiivistetty sillä. Tai mulla ei jyrsintä tai mitään sorvia, niin se on helppo tehdä tolleen, että ei vetele sitten. Ja Niin. se tarvitsisi koneistaa vielä. Niin joo. Siellä on käärmeenpesä. Älä kato siitä. Ei minä. Putki tehty. Mikä moottori tässä on? Minarelli RV4. Onko tää niinku tämä mopo alkuperäinen? Onhan se. No mikä pytty siinä on? 70 TPR. Pysähtyy. Onko putki itse tehty? Ihan eri. Tämä on vähän siistimän näköinen kuin tuo toinen aaksu. Paljonko tää kuluukin? 87. No se ei ollut vielä kovin hitainen. Dinolainen. Ei Dino. Onko se tuolla? Tää puoli tuntia. Sitten siellä on takaiskeri vähän erilaisessa kulumassa mitä yleensä. No niin, nyt tää olisi erikoista sitten. Raisusta. Ja tämä on tehnyt vahtipäivien varmaan niinku tunneton rakentaja näillä vahtipäiväpiireillä. Varmaan paras rakentaja. Täytyy myöntää, että joku on viilannut ja palannut sylinteriä oikeastaan enemmänkin kuin minä. Tosi huomattavasti eri tekniikalla. Tässä on siis PV-alakerta raisun rungossa. Mistä nämä vanteet on? Jotain trompettorilta löytyneitä silmään sattuneita. Sitten on lasikuitukateetta. Mutta moottori se on melkoinen harrastajan taideteos. Luistihojas ja tosiaan se itse valittu sylinteri, putki taaksepäin. Tää on 50-kuutioinen. Ja tämä on ton niinku 18.4. Vielä tossa muutama päivä sitten. Mutta eilen illalla oli käynyt mäntäpistiäinen tai tuluppapistiäinen, että se tuluppa oli niinku sulanut ja räjähtänyt oikeastaan. Ja tässä sylinterissä on sellaiset RSA-tyyppiset kanavat. Vai onko ne RSA-tyyppiset? Aika lailla. Kauanko sulla meni, kun sä suunnittelit tuo sylinteri? Vaikea sanoa. Viikkoja ehkä. Entä valaaminen ja koneistus? Se taisi olla, että monta yötä ja päivää tallissa. Kyllä. Se oli joku 1,5 kuukautta varmaan niinku joka päivä niin paljon kuin vaan kerkäsi. Ja sitten tässä menee tuo kylmä vee syöttö tonne lohko sisään. RSA. Ja sitten tässä on tuo sytytyksen pick-up, se on tuolla kytkinkopaa sisällä siellä öljytilassa, tuossa kampiakselin rattaalla. Tässä on sellainen hyvä benchmark, että 18,5 heppaa tuohon samaan penkkiin, mihin minulla oli viime vuonna 14 ja 6. Ja tässä on vertailu näihin muihin 50. Eikä tässä voi kun sanoa, että toisilla on vaikuttanut, toisilla ei. Mä oon kyllä ehdottomasti sitä mieltä, että se luisti-imu lisää ainakin pari heppaa tonne yläkerrokselle. Jos vertaa tuohon terpiin, missä on myös läppäventtiili, niin siinähän on yhtä hyvää tuo keskialue. Mutta yläkerroksella tuo luistimoottori pääsee niinkö ihan omalle tasolla. Mutta sitten se, että miksi tämä minun moottori ja tuo Malakuti, missä on molemmissa tuo Minarelli alakerta, niin miksi ne jää noin vähäksi. Niin siihen on varmaan sitten joku todella mysteerinen syy. Ensimmäisenä mulla tulisi mieleen se kampikammion tilavuus, kun ei se oikein muu voi vaikuttaa siinä alakerrassa.
ei niillä vaihteiston rattailla ole mitään merkitystä tässä. Mutta sinne asti on ainakin mahdollista päästä. Semmoista pientä kilpailua, että kumpi saa ensin 20. Ja seuraavaksi huippunopeustesti. Viime vuonna mulla oli 12-piikkinen eturotas ja se meni sillä ylikierroksilla sen 128. Siinä oli niin jo 15 000 kierrosta siinä moottorissa. Ja nyt laittoin 13-piikkiseen siinä toivossa, että se jaksaisi mennä yli 130. Joo, äsken koitin huippuja GPS, ei ollut vielä tutkaa. Tai ei se tainnut näyttää oikein se kepsi. 133 oli. Mutta ei sen kyllä pitäisi mennä mitenkään niin lujaa, kun ei se pääse 6 asti. Mutta nyt olisi tuo tutka tuolla. Mutta nyt kai sitä voisiko ottaa vähän kääntää tätä sytyytystä. Jos se laittaisi ihan myöhäiselle, noin 5 astetta myöhäisemmälle, jos se sillä jaksaisi kiertää enemmän ja sitten saisi sen 6 silmä. Ja sitten mä leikkelen tästä ilmaohjaamasta osan pois. Tuo on ehkä vähän liian iso. Se varmaan harraa tuolla. Joo, ei ennätyksiä tänä vuonna. 116 vaan meni. Mutta se nyt johtuu lähinnä siitä, kun on liian pitkät välitykset. Mulla on se piikin pienempi eturatas. Sillä se meni se 128 viime vuonna. Mutta musta vähän tuntuu, että turhastaan kokeilla. Koska 1 hirvittää ja 2, niin ei tää moottori oo kovin tikis. Tai on siinä nyt jonkin verran tehua, mutta taitaa olla jopa vähemmän kuin viime vuoden vauhtipäivillä. No niin, nyt olisi 170 cc PV. Detsin moottori ja 176 Athena. 175 kuutioinen ja porattu lisää pakoaukot sinne pyttyyn.
Katsotaan vaikuttaako. Oi paska, hajosi. Varmaan kilometrin päähän tuosta varikosta. Oli menossa kattoon tuota hävittäjiä. Käydään nyt kattoo hävittäjiä. Työntämällä 170 cc PV. 100 astetta lämpötila. Sillä leikkasi tämä kerran kiinni siellä, kun se veti purmista. Se ei ehkä oo ihan kunnossa. Siinä on MIG-hävittäjä Mönkijärvellä. Mä mietin, että saasko tästä erikoisessa osia. Tuolla voisi olla ne RAM-airiputki. Tästä nokkakartio. On siinä terävä piikki. Koska se jäähtynyt. Se kyllä alkoi kolisemaan. Leikkas kiinni. Eipä se nyt kummoselta kuulosta. No se oli vissiin vaan lämpöleikkas. Nyt se pelastaa ihan hyvin. Jotakin siellä pitäisi säätää. Oli kyllä melkoinen yhtä aikaa maamoottori, mutta silti tosi paljon tehoa. Kyllä aika yllättäen nousi keulu. Nyt on sitten tämmönen raju PV. Tämä kuulemma nousee väkivaltaisesti tehoalueelle. Nyt alkoi pelottamaan. Paljon tässä oli siis kuutiot? 80.
mikä vei. Tämä on kyllä jo semmonen, tää on varmaan semmonen 80-luvun hullu PV, jolla on ajettu 130 Esson paari ohi. Aivan sairaan tuntunen laite kyllä. Tämmöisessä tossumuvoissa hirviät tehot. Kuka käski laittaa? Tämä oli hauska. Tässä on sellainen todellinen yliviritetty PV. Tosi oli se tuo Detsi-moottori PVkin, mutta tässä on niinku alkuperäisen sukuinen moottori. Elikkä tässä olisi tämän vuoden vahtipäiväsetit. Ois voinut mennä paremminkin, mutta hauskaa oli. Seuraavaksi olisi tulossa sitten Jurvan luotettavuustestiajovideo. Kiitoksia taas katsomisesta ja nähdään seuraavassa videossa.